Hieno kevät takana, kesä alkamassa. Mitä kesäsuunnitelmia sulla on? No varmaan vähän ulkomaanreissua ja sitten mökkeilyä, nähdä frendejä ja olla perheen kanssa. Että toi on kuitenkin talvi aikamoista rumbaa, että täytyy välillä huomioida perhettäkin ja se jää usein talvella just vähän vähiä ja kesällä yrittää ottaa sitten takaisin niitä tunteja, mitkä on talvella menettänyt perheen parista. Eli sulla on aikaa kesällä ihan lomailla, ei tarvitse aloittaa valmistautumista seuraavaan kauteen ihan saman tien? No joo, kyllä mä koko ajan tavallaan valmistan itteeni seuraavaa kauttakin varten, että kyllä mä koko ajan treenaan tuossa ja pidän itteeni kondiksessa. Et en mä kauden jälkeen pari viikkoa tuossa oikeastaan niinku huilasin, ettei tehnyt mitään. Että kyllä tässä on jo pikkuhiljaa hypätty sorvi ääreen siinäkin mielessä, että turha päästää itteensä niin huonoa kuntoa, että joutuu aloittaa kaiken alusta. Et tässä on hyvä nyt tehdä hyvää pohjaa taas ja sit voi kesällä treenaa kovaa. Olet vähän kokeneempi pelaaja. Hoidatko kesäharjoittelun yhdessä joukkueen kanssa vai onko sulla oma harjoitusohjelma? No mä oon vetänyt viimeiset 2-3 vuotta niin ite ja mulla on ollut ihan hyvä ohjelma tuossa noin, että Hakkaraisen Harrin kanssa joskus aikanaan muutama vuosi sitten räätälöitiin se ja se on ollut toimiva paketti ja mä oon pitänyt siitä kiinni ja totta kai hakenut vähän uusia juttuja siihen aina ja ei toimivaa hommaa kannata muuttaa täysin, mutta vähän päivittää sitä aina tietysti. Miten sä rentoudut kesällä? No mökillä ainakin rentoutuu chigaa, kun lapset touhuu, että kundi on 8 ja likka on 2-vuotias, että senkaan kyllä siinä rentoutuu, kun katsoo sen touhuja ja kuuntelee sen juttuja, niin siinä pää lepää. Mikä on sun suosikki lomakohde ulkomailla? No kyllä mä oon taikkujätki, että kyllä mä dikkaan. Taimaassa ollaan oltu muutamia kertoja ja se on makea. Siellä on koko ajan lämmin ja ennen kaikkea hyvä safka ja loistava palvelu, niin kyllä se on mun ykkösjuttu. Kuka on sun esikuva jääkiekkomaailman ulkopuolelta? Diego Maradona. Entä urheilumaailman ulkopuolelta? Kyllä se varmaan on Mutsi ja Faija, että ne on mun esikuvia. Missä Kimmo Kuhta nähdään 5 vuoden päästä? No, toivottavasti mä oon niin fiksu, että mä oon jo heittänyt hokkarit naulaa, että mä enää niin vanhana pelaan, mutta jos mieli vielä palaa, niin sit nähdään vielä kaukalossa. Vielä pari nopeita. Beatles vai Rolling Stones? Joo, kyllä rollarit. Kaupunkiloma vai rantaloma? Rantaloma. Mansikka vai mustikka? Mustikka.